Tässä on just niistä palkokasveista. Eli pavut, herneet, linssit. Saa olla myös pakastepuolelta, saa olla myös säilykepuolelta. Ja kikherneet on huippuevästä, että niissä on rautaa tosi paljon ja no, kaikkea hyvää. Silloin kun siirryin ihan puhtaasti syömään kasviperäistä ravintomaa, voi ei, että mä saan aivan kauheasti proteiinia, kun tiesin, että liika proteiini ei ole hyvästä. Mutta sitten, ai niin, kun kasviproteiineja saakin syödä paljon. Ja palkokasvit on hyödyllisiä ihmiselle ihan iästä riippumatta. Eli tässä on brasilialaisteinien keskuudessa tehty tutkimus. Ne, jotka söi vähintään viitenä päivänä viikossa palkokasveja, eli siellä lähinnä papuja tai jopa kaksi kertaa päivässä, niin he oli hoikempia ja nimenomaan, että heillä oli vähemmän ylimääräistä rasvaa ja heillä oli kapeampi vyötärön ympärys, verensokeri hieman parempi, kolesteroli huomattavasti parempi kuin niillä, jotka söi papuja korkeintaan neljänä päivänä viikossa. Ja suomalaisten palkokasvikulutus on aivan onnettomalla tasolla, varsinkin näiden prosessoimattomien palkokasvien. Mutta mehän ollaan kyllä kovia juomaan, yhtä papujuomaa, kahvia. Arvioidaan, että tällä hetkellä noin joka neljännen suomalaisen maksa on haitallisessa määrin rasvottunut. Yleensä tämä on oireeton tilanne, mutta kun siihen liittyy tämä tyypin 2 tulehdus, niin sitten olo voi olla hiukan ankea ja masennusta on enemmän niiden joukossa, joita vaivaa tämä niin kutsuttu matala-asteinen tulehdus. Palkokasvien lisääminen pienentää rasvamaksaan sairastumisen riskiä ja kohentaa maksa-arvoja niillä, joilla maksa-arvot sitten on jo päässyt nousemaan. Ja aivan kuten noilla brasilialaisilla teineillä, niin tässä taiwanilaisilla keski-ikäisillä palkokasvien runsas käyttö on yhdistynyt terveellisempään ruumiin rakenteeseen. Naisilla, jotka ei käyttänyt palkokasvituotteita edes viikoittain, niin heidän joukossaan kuolleisuus mihin tahansa syyhyn oli kaksinkertainen verrattuna niihin, jotka söi palkokasveja lähes päivittäin. Et aika ihmeellinen ruokaryhmä on tämä. Ruoka on lääkkeenä siinä turvallinen ja kätevä, että niin kuin noistakin käppyröistä näkyy, että jos verenpaine on yläkanttinen, niin silloin se laskee, mutta palkokasveja, vaikka miten paljon niitä söisi, niin se ei sitten laske kuitenkaan liian matalalle, toisin kuin miten saattaisi käydä sillä monipillerillä, joka sisältää siis 3 erilaista verenpaineen lääkettä. Kun on tutkittu pitkäikäisiä terveitä väestöjä ja väestöryhmiä, niin palkokasvien runsas käyttö on ollut se yhdistävä tekijä. Ja vaste on tosiaan annosriippuvainen. Se, minkä takia kasviproteiinin lähteet edistää terveyttä ja minkä takia taas eläinproteiinin lähteet kuormittaa elimistöä, niin siihen on hirmu monia tekijöitä. Yksi sellainen vähemmän esille tuotu on erityisesti palkokasvien ja täysjyväviljan sisältämät fytaatit. Fytaatteja sisältävä ruokavalio lievittää elimistön tulehdustilaa, eli silloin luut voi paremmin, verisuonet voi paremmin, ja kun veri kiertää paremmin, kaikki toimii paremmin, vastustuskyky kohentuu, ja niillä alueilla, missä fytaattien saanti ravinnosta on runsasta, myös luuterveys on parempaa. Siitä huolimatta, että silloin kun fytaateista julkisuudessa puhutaan, niin tuodaan esille, että se sitoo ravinnon rautaa ja kalsiumia. Mutta kun elimistö on niin mahdottoman viisas, että jos sillä on jostain ravintotekijästä pulaa, niin sitä sisältävästä ravinnosta elimistö sitten imee sen tehokkaammin
käyttöönsä. Sitten tämä, että palkokasveja pitäisi välttää, jos noudattaa kihtiruokavaliota, kun sekin on jo todettu vuonna 2004, että ei tarvitse varoa. Koko kasvisruuat, niin ne ei aiheuta mitään sairauksia, päinvastoin. No sitten on tämä pierupolitiikka. Suomalaiset on herkkävatsasta kansaa, eli vähintäänkin joka kuudes kärsii jonkunmoisista vatsavaivoista. Ja se, mikä on vähän nurinkurista, on, että just nämä ruoka-aineet, jotka sisältää näitä oligosakkarideja ja sulamattomia kuituja sinne hyvien bakteerien ravinnoksi, niin sitten niitä jopa kehotetaan välttämään, jolloin se vähäkin määrä sit niitä hyviksiä, jotka tuottaa sitä tärkeää butyraattia ja muita lyhytketjuisia rasvahappoja sinne suoliseinämän suojaksi, niin nääntyvät sitten nälkään. Eli itse olen neuvonut potilaita sille, että varmaan jokainen pystyy syömään yhden kappaleen linssiä, siis kypsää säilykkeestä, tai jos pakaste pussista, jonka säilyttää pakasteessa, niin sieltä poimii sitten yhden herneen tai jonkin muun palkokasvin, vaikka joka aterialla yhden tänään, huomenna kaksi, ylihuomenna neljä joka aterialla, ja koska bakteerit kasvaa ja lisääntyy eksponentiaalisesti, niin silloin myös tätä palkokasvien määrää ruokavaliossa voi sitä tahtia lisätä. Et on, tällä tavalla on päästy niistä ongelmista. Ja samalla kun se suoliseinämä sitten vahvistuu, kun siellä ne hyvät bakteerit pääsee töihin hyvin ravittuina, niin siitä on tosi pitkäaikainen hyöty. Ja linssit on näistä vatsalle kaikista ystävällisimpiä, ja niitähän saa tosiaan valmiina säilykkeinä. Jos siinä säilykkeessä on suolavettä, niin silloin ehdottomasti kannattaa huuhdella se pois. Erilaisista palkokasveista hapattamalla valmistettu tempe on myös hyvä valinta herkkävatsaiselle. Erinomainen ravintosisältö myös. Ja se kannattaa maustaa, aivan niin kuin maustamaton tofu. Tempe paistetaan ja maustetaan. Palkokasveja voi annostella leivän päälle. Hummusta saa kaupasta. Voi tehdä itse. Sitten maustettua tofua voi siivuta samoin ihan niin kuin juustoa. Että tofuhan on suomeksi soijajuusto. Ja niin, ja sitten kaloreihinsa nähden, niin tofussa on kalsiumia kuin juustossa ja toisaalta ei lainkaan sitten kolesterolia tai muuta tällaisia kuormittavia tekijöitä. Ja lisäksi, aivan kuten muissakin näissä palkokasveissa, niin myös soijassa on näitä hyödyllisiä fytokemikaaleja. Palkokasvien etuna on se, että ne vähentää maksan ja munuaisten kuormitusta, eli palkokasveja kannattaisi lisätä ruokavalioon tosi monesta syystä. Soijaruokien runsaalla käytöllä on havaittu olevan muun muassa rintasyöpää ennaltaehkäisevää vaikutusta, ja jos on jo sairastunut rintasyöpää, niin silloin ennuste runsaasti soijaa käyttävillä naisilla on havaittu, että se on parempi. Ravitsemustieteilijä ja lääkäri Gil Carvalho selvitti, minkä verran maailmassa on tapauksia, joissa soijaruokien syönti on aiheuttanut miehille rintojen kasvua, niin löytyi vuodelta 2007 tällainen teksasilaismiehen tapaus, ja sitten ihan viime vuonna 2020 niin 8-vuotiaalla pojalla, ja molemmat oli käyttänyt todella runsaasti prosessoituja soijatuotteita. Eli esimerkiksi teksasilainen mies joi joka päivä soijamaitoa 3 litraa. Ja kummaltakin sitten hävisi liiallinen rintarauhasen kasvu, kun pitivät taukoa näissä eväissä. Vinkiksi niille, keitä nämä hormoniasiat enemmän kiinnostaa, niin lehmänmaidon ja vähän muidenkin elintarvikkeiden
osalta myös näistä fytoestrogeeneista on kerännyt tutkimustietoa sellaisen osion kuin maitojen maailma. Löytyy sieltä mun Kasasen kootut sivustolta. Tuo kuvakaappaus on sellaiselta YouTube-kanavalta kuin Vegan Gains, eli hän sitten on ihan kehonsa rakentaja, ei lääketieteen ammattilainen, mutta tsekkasin, että ihan fiksuista lähteistä hän on tietoaan hankkinut. Messina-niminen tutkija, niin hän on soijateollisuuden palveluksessa, että ihan sama, mikä tutkimusaihe, aina kannattaa tarkistaa taustat ja oppia lukemaan myös sit rivien välistä. Ihan uunituoreessa tiedeartikkelissa hormonihäiritsijöistä tutkijat oli koonnut näytön kasviestrogeenien yhteydestä rintasyöpään ja suojaava vaikutus tuli esille suurimmassa osassa tutkimuksia. Sitten oli osa tutkimuksia, joissa yhteyttä ei ollut, eli että se oli neutraali. Tämä katsausartikkeli siis todisti vääräksi tuon sitkaan myytin siitä, mitä länsimaissa viljellään, että soija tai nämä kasviestrogeenit olisi mahdollinen rintasyövän riskitekijä. Ei ole, päinvastoin. Mutta tämä myönteistä vaikutusta, mikä niillä on, niin tuossa artikkelissa aika tavalla vähäteltiin. Siinä viitataan tuohon Pryorin artikkeliin parinkymmenen vuoden takaa, niin sen minä sitten kaivelin. Siellä kävi ilmi, että jos lapsena on saanut syöpähoitoja, niin se voi vaikuttaa sitten aikuisuuteen ja jopa seuraavaan sukupolveen. Tupakan savu on myrkyllistä, tuholaismyrkyt, jotka kertautuu ravintoketjussa, on myrkyllisiä, mutta ei pelkoa näistä fytoestrogeeneista. Siinä missä rintasyöpä ei ihan 100-prosenttisesti ole yksistään biologisten naisten sairaus, niin eturauhassyöpä vaivaa vain miehiä ja vaivaakin paljon. Eli vuosittain 5000 suomalaista miestä siihen sairastuu. Tiedetään, että geeneillä ei siinä kauhean isoa osaa ole, koska alueilla, joissa eläintuotteiden kulutus on hyvin vähäistä verrattuna kasviproteiiniin, eturauhassyöpä on käytännössä ääriharvinainen, mutta sitten jos nämä samat etniset ryhmät muuttaa länsimaihin, niin heillä se sairastuvuus sitten räjähtää ihan vakiasukkaiden tasolle. Mutta onneksi mies voi pienentää sairastumisriskiään ihan huomattavassa määrin ja halvalla palkokasveja syömällä. Jokainen päivittäinen 20 gramman määrä niin pienensi tuon meta-analyysin perusteella riskiä 3,7%. Että jos tutkittu tieto todella otettaisiin käytäntöön, niin suositeltaisiin 200 grammaa palkokasveja päivittäin, huolehittaisiin ne kouluruokailuun, jolloin suolistobakteeristotkin olisi sellaisia, jotka sen sitten oppisi sietämään pienestä pitäen, niin voitaisiin jo tuolla määrällä puolittaa eturauhassyöpää. Eli 2500 miestä siltä vuosittain säästyisi. Ja sitten kuka enemmän söisi vielä, niin 400 grammaa palkokasveja päivässä laskennallisesti pienentäisi riskin enää neljännekseen. Ja sitten jos ajattelee, että mikä on ekstremeä, niin vilkasin yksityispuolella levinneen eturauhassyövän hoitopaketti maksoi ensimmäiseltä vuodelta noin 50 000 euroa, puhumattakaan siitä, että mitä henkistä ja fyysistä ja sosiaalista kärsimystä sitten eturauhassyövästä koituu. Ja jos sitten mietitään äärimmäistä kärsimystä, niin ehkä leukemia on sellainen. Tuossa Lancetin raportissa mainittiin, että vuonna 2013
Maailmassa 350 000 ihmistä sairastuu leukemiaan. Suomessa noin 50 lasta Tampereen yliopistollisen sairaalan mukaan sairastuu vuosittain leukemiaan. Sitä luulisi, että jos tiedetään, että jokin ruoka-aine on havaittu riskivaaralliseksi leukemian suhteen tai että olisi ruokia, joilla sitä riskiä voisi merkittävästi pienentää, niin niistä olisi kerrottu. Yli 10 vuotta sitten havaittiin, että lapset, jotka söi runsaammin vihanneksia ja palkokasveja, oli pienemmässä leukemiariskissä. Leukemiaan sairastuneiden lasten joukossa puolestaan oli selvästi enemmän niitä, jotka söi jotain lihajalostetta, oli se sitten linnuista tai nisäkkäistä tehty tai savustettua kalaa, niin useammin kuin yhden annoksen viikossa. Ja kun mietitään sairauksien periytyvyyttä, niin geenit tosiaan ei ole muuttunut tässä viime vuosikymmeninä, vaan niiden ilmentyminen ja ruokakulttuuri periytyy. Ja totta kai vanhemmat haluaa lapsilleen parasta, mutta kun mediassa joka puolella toitotetaan sellaisia teoreettisia uhkia, mitä ei ole edes näytetty toteen, eikä, koska elimistö on looginen eikä koko kasvisruokavalio sitä vahingoita, niin ei voidakaan näyttää toteen. Ja kun faktat ei ole elintarviketeollisuuden puolella, niin silloin voidaan käyttää mielikuvia ja ne toimii tosi hyvin. Että tässä on Yle-dokumentti aivan loistavana esimerkkinä. Valkokasvit on niin tehokasta ja halpaa hoitoa, että se on oikeastaan ongelma. Eli mikään kaupallinen taho ei saa siitä oikein hyviä rahoja revittyä. Ihmiset saadaan pelkäämään pieruja, että mieluummin. Siis se on aivan kamalaa. Et tulehdukselliset suolistosairaudet lisääntyy räjähdysmäistä tahtia, yhä nuoremmilla ylipainoa, diabetesta, nivelrikkoa yläasteikäisillä, kaiken näköistä. Ja ihan tällaisilla yksinkertaisilla ruokavalinnoilla voitaisiin tehdä niin paljon lasten terveyden hyväksi. Brasilian sademetsät poltetaan rehusoijan takia, ei suinkaan tofuun tai soijamaitoon käytettävän soijan vuoksi. Esimerkiksi tuossa Tammisaaressa tehdyn tofun raaka-aine tulee Euroopasta. Myös Kanadassa viljellään soijaa ihmiskäyttöön. Tässä nyt kävi niin, että minun papupata rupesi porisemaan enemmän kuin oli tarkoitus, mutta tuli tosiaan vastaan niin mielenkiintoisia tutkimuksia. Ajattelin, että ihmisillä on oikeus tietää ja miettiä sitten omalla kohdallaan näitä hyöty-haittasuhteita. Tuossa on vinkkejä sitten YouTuben luentoaarreaittaan, että jos on englannin kielen taitoa, niin kannattaa sinne hakukenttään noita laitella, ja sittenhän sieltä saa valita sen Google-kääntäjän, mutta sitten se on kyllä omalla vastuulla, että mitä tekstiä sieltä sitten tulee. Ja minun saa ilman muuta olla yhteyksissä sille yleisellä tasolla, mielelläni vastaan kysymyksiin, mitä mieltä askarruttaa. Täys hyvä viljoista sitten seuraavaksi tässä vielä kevään aikana. Kasasen kootut on Facebookissa, muuten somessa en sitten olekaan, että on kotisivu, Facebook, YouTube. Eli jos tykkäät, niin tykkää, ja jos seuraat, niin sitten saat sieltä Facebookin kautta tiedon, että milloinka jotakin jossain julkaisen. Siihen asti, moi!